wie du. Together. Jaha, mitäs sitä laitettais? Mulla olisi sillä tarjolla tämmöstä kullanruskeeta mukavan maitoilla ja semmonen kirpeän rahoinen jälkeen, mikä vielä maistuu seuraavana. Niin kivalla, mikä on mitä sä luomut? Et tällä ei tarvitse mennä. 12 euroa säästymistä. Että oot sun olutta pari. Sähtä naa. Ei jaksa kattoo sun naamaa. Haista vittu! Ja pohja tuon kaivo. Sähkö! Tulee vaikka kerran kuvaa.
kattele. Helvetti!